Moi, mä oon Virva ja tässä on mun uusi testialus MRS:n Viking Evo Self Bailer, jossa on myös tää ISS-varustus. Ulkomuodoltaan tää Viking-alus on samanmoinen kuin mikrorafti, mutta ne eroavat toisistaan siitä, että tätä Viking-alusta melotaan aika lailla istuen keskellä alusta, jolloin se on suuntavakaampi meloa kuin mikrorafti, jossa siis istutaan peppu kiinni takaponttoonissa. Lisäksi tässä on tämä tukeva penkki, mikä on täysin erilainen ratkaisu kuin mikroraftissa oleva täytteinen tavallinen penkki. Ja tietysti sitten täällä on tämä self-bailer-ominaisuus, eli selkosuomella siellä on 3 reikää pohjassa. Eli kun vettä tulee alukseen sisään, niin se sieltä sitten matkan taittuessa itsekseen myös menee pois, valuu pois. Mutta koko ajan tässä on suunnilleen sellainen 5 senttiä vettä tuolla jalkatilassa, mikä tietysti tuo siihen lisää painoa, mutta se tuo siihen myös suuntavakautta. Eli tätä alusta on huomattavasti mukavampi meloa sileällä pätkällä kuin mikroraftia. Lisäksi täällä aluksen pohjassa on pieni evä. Itse käytän sitä, kaikki ei sitä käytä, mutta minusta se tuo mukavaa suuntavakautta aavistuksen lisää sileille pätkille ja virtaavissakaan, no ainakaan noissa kevyesti virtaavissa paikassa, siitä ei minun menoon ole mitään niin kuin haittaa ollut. Istuma-asento tässä raftissa on tosi mukava ja nämä reisituet, sit kun ne saa viritettyä oikeille kohdilleen, niin on tosi tukevat. Eli teoriassa voi tehdä vaikka kajakkipyörähdystä, mikäli saa vaan nousemaan tämän ponttoonin yli sen eskimon sieltä sitten. Mulla on vielä nämä narut tässä aika pitkiä, mutta kun mä saan aseteltua tämän omille mitoilleni sellaiseksi hyväksi koskiasetuksiin, niin siinä vaiheessa näitä on hyvä lyhentää, koska kaikki ylimääräiset roikkuvat remmit, niin ne ei ole kauhean hyviä tuolla, jos koskessa purkista putoaa kyydistä, niin niihin saattaa sitten jäädä aika ikävästi kiinni ja sattua ikäviä asioita. Tämä Viking-alus ei ole mikään kevyt, painaa joku 5,5 kiloa, mutta tuo lisäpaino tulee ehdottomasti tuosta kiinteästä penkkirakenteesta, mikä normi pieni puhallettava penkki, mikä muissa aluksissa on, niin se on ihan se materiaalien painoero. Mutta mielellään sen kantaa, koska alus on niin paljon mukavampi meloa tuolta penkiltä. Mä oon tähän keulaan virittänyt tällaisen mustan lisäremmin, vaikka nämä lisäremmit ei mitenkään suositeltavia ole. Mutta silloin kun ollaan reissun päällä ja alus on retkilastissa ja kun tarvii nousta maihin, niin jostain pitää saada vähän kättä pidempää, millä tämän saa niin kuin pidettyä paikoillaan ennen kuin saat sen sitten kunnon otteella kiskastua maihin. Tämä Viking-aluksen penkki on aivan mahtava uudistus. Eli se on kiinteä ja se on tällainen vino. Eli jos vesi valuu tänne selän taakse, niin se lirittelee automaattisesti tänne jalkatilaan, mistä se sitten poistuu ton self-bailer-järjestelmän avulla. Mutta siis täällä penkin sisällä on tällainen täytettävä penkki, ilmapenkki. Tosta täytetään ja tyhjennetään. Lisäksi täällä on tällaiset kolot, mihin saa kivasti juomapullon ja muut retkieväät, päivän tarvittavat retkieväät. Tällä penkkisysteemillä niin on munkin jo vähällä melontakokemuksella niin
tosi paljon etua. Tämä on tosi tukeva, siinä on tosi mukava istua pidemmänkin aikaa. Ja just se, että siitä valuu vesi automaattisesti pois. Niin, ja silloin kun sun tarvii ohjata, niin sä saat tukevan alustan, mistä sä lähdet niin kuin reisiremmien avulla sitten kääntämään alusta tiukkojakin mutkia. Lisäksi tämän raftin mukana tuli tällainen musta jalkatuki. Mä en oikein tätä saanut vielä niin kuin hiffannut, että miten se oikeasti toimisi. Ja kun se on näin löysä ja lullukka ja sitä ei saa mitenkään tohon, tai en ole keksinyt miten sen saisi siihen fiksusti, niin oon nyt melonnut aika lailla ilman sitä ja uittanut siellä jalkoja siellä vesimäärässä, mutta eipä ne ole siihen ainakaan vielä jäätyneet kiinni, vaikka 15 asteen pakkasella tätä on testattukin. Mutta ehkä tämä kevään aikana tässä selviää, että mikä tämän tarkempi kiinnitys ja funktio on, niin saan sen sitten kesän kuohuihin käyttöön. ISS-system tarkoittaa Internal Storage System, eli tarkoittaa selkosuomella sitä, että täällä aluksessa on tällainen pitkä vetoketju täällä perässä. Tän jos vetäsee auki, niin alus tyhjentyy muutamassa sekunnissa niin paljon, että uimasille päästään. Mutta tuon vetskarin ideana on se, että tähän tulee mukana tällaiset pakkaustuubisäkit. Eli tänne saa mukavasti teltat, makuupussit ja sellaiset varusteet, mitä ei päivän aikana meloessa tarvi. Niin ne laitetaan 2 puolen tänne aluksen pitkien sivuponttoonien sisään. Ja siellä on sellaiset pienet lenkit, millä ne vielä kiinnitetään sinne paikoilleen, että ne ei heilu siellä tai liiku siellä melonnan aikana. Sen jälkeen vedetään tämä vetskari kiinni ja sitten täytetään tämä alus tästä venttiilistä ihan normaalisti. Niin siellä kulkee kaikki retkikamat mukavasti koko päivän ajan. Ja sitten kun päättää, että nyt riittää melonta ja leiriydytään, niin sitten maissa vedetään vetskari auki ja otetaan kamat sieltä esiin ja pannaan leiri pystyyn. Tärkeintä tietysti näissä vetskareissa on se, että sinne ei kannata kauheasti hiekkaa päästää väliin. Eli tuupipussit, mitkä sinne tungetaan, niin ne olisi hyvä olla melko puhtaita. Eli aika inhottavin vesille lähtöpaikka lienee hiekkaranta, kun sitä pientä hiekkaa on sitten joka paikassa. Mutta hyvin ne kamat siellä sisällä kulkee. Ja sitten toi vetskari tulee huoltaa säännöllisesti käyttämällä liukastusrasvaa, mitä siihen laitetaan.